Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa 4 Oscarin ehdokas Bugonia. Oscar-gala lähenee ja haluan taas katsoa mahdollisimman monta ehdokas elokuvaa, jonka takia tämä kiinnosti. Sen lisäksi tätä tähdittää aina loistava Emma Stone ja sen on ohjannut Yorgos Lanthimos, jolla on hyvin erikoisia elokuvia ja jonka leffoista moni tykkää. Itse olen nähnyt Poor Thingsin ainakin ja siitä pidin todella paljon, joten olihan tää nyt pakko katsoa. Mutta miten tää leffa toimi? Millaisen leffan Lanthimos on tällä kertaa kokkaillut ja miten Emma Stone suoriutuu tällä kertaa? Näihin haetaan vastauksia arvostelusta, mutta totta kai täytyy mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkuun, jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Se tietenkin auttaa kanavaa, ja jos haluat lisää auttaa kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Kanavan jäsenet näkee muun muassa videoita ennakkoon, siellä on tällä hetkelläkin useampi arvostelu ja muu video nähtävissä ennakkoon jäsenille. Jäsenet saa nimensä johonkin päin videoon sekä sitten aina jakson kuvauksiin. Näin voit näyttää, että tuet kanavaa ja olet kanavan jäsen, joten kiitos kaikille, jotka olette jäseniä. Ja totta kai täytyy mainita, että hei, jos haluat ostaa kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta saa mukavan määrän kulttileffoja ja siellä kun käyttää koodia Leffahullu15 yhteen ja isolla kirjoitettuna saa 15% alennusta, eli ei muuta kuin kipin kapin katsomaan, mitä kaikkea kulttikamaa sieltä löytyykään. Nyt arvostelun pariin. Eli Bugonia sai 4 Oscar-ehdokkuutta. Parhaan elokuvan ehdokkuuden, paras naispääosa Emma Stone, jälleen kerran Emmalle 1 ehdokkuus, paras sovitettu käsikirjoitus Will Tracy ja paras musiikki Jerskin Fendrix. Leffan tarina on sellainen, että 2 kaverusta tai serkusta, Ted ja Don, kidnappaa tällaisen ison yrityksen johtajan Michellen, koska toinen heistä, Teddy, on varma, että tämä Michelle on jonkunlainen alien ja hän on jonkunlaisen Andromeda-hovin lähettiläs tai jotain. Ja Teddy ja Don aikoo sitten pysäyttää alien-invaasion ja häätää muukalaiset pois maapallolta ja estää maapallon ja ihmisten tuhon. Jaada. Ja siinä on aika lailla tämän leffan lähtöpremissi. No sitten tietenkin Michelle yrittää saada nämä vakuuttumaan, että nämä kaverit on ihan pähkähulluja ja eihän hän nyt mikään alien ole. Ja elokuva saa hyvin mielenkiintoisia vivahteita sitten ja on tämmöinen psykologinen thrilleri, jossa on mukana myös satiiria ja hyvin musta huumoria jopa paikoitellen. Ja tässä esimerkiksi, no ei nyt spoilata hirveästi, mutta tässä elokuvassa esimerkiksi nämä serkukset ajelee Michellen hiukset, koska tämä Teddy on varma, että hiusten avulla alienit ottaa yhteyttä emoalukseensa. Ja koska tämä Michelle on hänen mielestä avaruusolio, niin hän tekisi juuri näin. Ja tässä leffassa nähdään siis Jesse Plemons, joka näyttelee tätä Teddyä. Hän on hiton mahtava just tällaisessa huuhaa salaliittoteoreetikko jonkunnäköisessä hippiroolissa, joka siis uskoo Michellen olevan avaruusolento. Tämä Teddy on kokenut elämässä tragedian, joka on johtanut sitten tähän salaliittoteoriaan hurahtamiseen ja jotenkin tätä Teddy-hahmona sitten niin kuin säälii, samalla häntä pelkää ja osittain uskoo, että hän puhukin totta, sillä hän on hyvin vakuuttunut tästä asiasta. Ja jos tämä alien koko sonta ei olisi vaan niin naurettavaa, niin häntä voisi melkein uskoakin. Mutta siis Plemons myy roolinsa todella mahtavasti ja sanotaan jopa niin hyvin, että mä ihmettelen, että hän ei saanut tästä Oscar-ehdokkuutta.
Sitten tämä Michelle puolestaan näyttelee Jorgos Lanthimoksen vakinäyttelijä Emma Stone, joka on jälleen mielettömässä vedossa. Siis jotenkin taas se, miten hän muuntautuu tähän rooliinsa tällaisena suurena yritysjohtajana. Ja vielä kun hänen hiukset ajellaan, hän on kalju tämän koko leffan ajan melkein, niin jotenkin siis sit tulee niin vahva semmoinen roolihahmo, ja jotenkin siis se, että se Michelle on vielä niinku semmoinen laskelmoiva, se yrittää puhumalla päästä vapaaksi. Samalla kun leffan edetessä me huomataan, että tämä Michellekään ei ole mikään puhdas pulmunen, vaan elokuva kääntää niin kuin katsojan pikkusen enemmän sinne Tedin puolelle tehden tästä just tosi kiinnostavan elokuvan. Mutta siis hittovia Emma Stone on todella mahtava roolissaan, ja mä en ihmetellyt sitä, että hän sai tästä Oscar-ehdokkuuden. Pystiin mä en usko, että hän kyllä tästä tulee valitettavasti saamaan. No sitten taas Tedin tällaista hieman vähäälyistä, mutta hyvä sydämistä serkkua Donia puolestaan näyttelee ensikertalainen Aidan Delpis, joka tekee tosi hyvän sivuroolin. Hän kuitenkin jää pahasti Emma Stonein ja Plemonsin jalkoihin ja pikkusen taustalle, mutta on semmoinen hyvä tukeva sivuhahmo tässä ja toimii hyvin. Tässä on yllättävän kovat musiikit, ja musiikeistahan tulikin Oscar-ehdokkuus, ja kuten sanoin, niin niistä vastaa Jerskin Fendrix. Ne jotenkin sopii tosi hyvin tähän niin kuin teemaan, tuo semmoista jännitystä ja sitten semmoista alien-fiilistä, semmoista kifi-fiilistä, ja sitten vähän semmoista just, että nämä kavereille ihan kaikki on kunnossa, eli menee vähän semmoiseksi paikoiltaan komediamaiseksi, ja näin mä tykkäsin tosi paljon. Leffan lavastus, puvustus, maskeeraus, kaikki toimii todella hienosti, mutta tämä on taas semmonen leffa, joka saa kysymään, että hitto vie, kuka keksii idean tällaiselle leffalle? Tekee siitä käsikirjoituksen ja vieläpä elokuvan. No joo, tämä perustuu, olikohan se etelä-korealaiseen elokuvaan, Jigorea, eli Save the Green Planet. Mutta siis se, että tämmöinen ihan niinku pähkähullu idea, mistä tehdään oikeastaan pähkähullu elokuva, ja se saa vielä 4 Oscar-ehdokkuutta ja parhaan elokuvan ehdokkuuden ja sit käsikirjoituksesta. Mä en niinku ymmärrä siis taas niin pähkähullu menoja. Mä en ymmärrä, ketä saa idean tehdä tällaisen niinku elokuvan. Joo, toki tää on selkeästi semmoinen Jorgos Lanthimos elokuvaversio siitä etelä-korealaisesta leffasta. Ja käsikirjoituksesta tosiaan vastaa Will Tracy, joka on tehnyt siitä tämän sovituksen. Mutta siis kuka keksii idean tällaisella elokuvalla? Ja niin kuin, varsinkin se lopun twisti, mikä tässä on. Mä en lähde spoilaamaan sitä, mutta siis oikeasti mitä hittoa? Siis niin tämmöinen häiriintynyt elokuva. Se on niin outo. Siinä on niin kuin sitä psykologisen thrillerin tuntuu. Se muistuttaa jollain tavalla vähän uhrilampaita, pikku Seven Fibaa tai tämmöinen, ja sitten höystetty aivan päättömällä mustalla huumorilla ja satiirilla. Pikkusen tietty ripauksella salaliittoteoria, leffojen tuntuja ja näin. Ja siis tää on niin erikoinen leffa taas Lanthimokselta, ettei mitään rajaa, niin kuin hänen kaikki tuntuu selvästi olevan. Mutta on niin kuin taas semmoinen, että mitä ihmettä. Mutta siis tässä leffassa on tosi hyvää dialogia, siinä on hieno idea ja semmoinen kaikennäköisiä salaliittoteorioita, kidnapataan ison yrityksen johtaja ja näin. Vähän siellä on vivahteita nyky-Amerikasta ja näin, ja pikkusen ehkä sillä tavalla kantaa ottava, mutta silti niin kuin todella erilainen toteutus taas kerran. Ja kuten mä sanoin, Emma Stone on todella hyvä roolissaan ja Jesse Plemons on tosi hyvä tässä, ja mä ihmettelen, miksi ei hän saanut ehdokkuutta. Miksi ei Jorgos Lanthimos saanut ehdokkuutta? No siellä toki on muita hyviä, mutta siis yllätyin. Tää on semmonen elokuva, että en mä nyt anna tälle mitään niin 10/10 tai näin, mutta mä viihdyin tämän leffan parissa.
Tää oli semmoinen, että mä mietin pitkään tätä, että minkä täällä arvosanan niin kuin voi antaa. Tätä pitää oikeasti sulatella, että minkä tälle antaisi. Ja nyt kun mä oon tätä hetken miettinyt, niin mä annan lopulta täällä oikeasti sen 8,5/10. Siis tää oli aikamoinen what the fuck -leffa. Se kiteyttää mielipiteet niin kuin tosi hyvin, mutta silti samalla tämä jää vähän niin kuin kummittelemaan mieleen, jättää kysymään, että pitääkö tämä katsoa uudestaan vai haluuko tätä ehkä koskaan enää nähdä. Tämä on todella taitavasti tehty kaikin puolin. Se saa just siksi esimerkiksi, että saa kysymään näitä asioita, se on hyvin tehty, siinä on hyvät näyttelijät ja niin poispäin, mutta tämä jättää taas semmoisen fiiliksen, että mitä ihmettä oikeasti. Mutta mä nautin tästä leffasta lopulta kuitenkin tosi paljon ja niin kuin, kyllä mä sen takia annan täällä 8,5/10. Mä kyllä veikkaan, että tää on semmonen leffa, että tää ei saa yhtään pystiä Oscar-gaalassa, koska siellä on niin kovia muita kilpailuja, että mä luulen, että menee niille muille leffoille ne pystit ja tää jää sitten täysin nollalle. Mutta hei, pistä kommentteja. Onko sä nähnyt tämän leffan? Ja jos oot, niin mitä mieltä siitä? Tuleeko niitä Oscar-pystejä tälle? Ja mistä kategorioista tulee? Mikä on sun veikkaus? Mitä sä tykkäsit Emma Stoneista tässä leffassa? Mikä on sun mielestä hänen paras rooli? Tai mikä on sun suosikki elokuva Jorgos Lanthimokselta? Tai ylipäätään ootko sä nähnyt niitä? Pistä kommenttiin. Ja muista ottaa Leffa Hullu somekanavat seurantaa. Ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!